No kai toi kamera ihan ok. Kyllä se näkyy. Kyllä se näkyy. Onko Spacey Split? Spacey Split. Miksi siellä on kaksi? Aivan joo. Joo. Niin se lasin päällä. Joo. No. Jos mä vähän lasketaan. Eikä kamera justiin se paremmin. Mä ajattelin, että... Pistä vaan kameraa pikkusen. No joo. Se on hyvä. Niin tossa alhaalla, kun pystyt. Eikö ei vissi ollutkaan. No, nyt se on hyvä. No nyt se on aika hyvä. Ai niin. Mikä mä laitan nimen? En mä tiedä. Saru. Hyvä, sä laitat sen rekordinkin päälle. Laitan. Hän just kuka painaa starttia. Jep, sanot vaan. Hän. Neljä sekunnin splitti, yes. Ai niin missä kohtaa se splittaa? No ei. No ei se niin väliä. Niin. Mä splittaan aina kun se lähtee varppaan sinne pois. Niin. Ja mä splittaan siinä kun se kamera zoomautuu siihen, se vaihtaa siihen tanssielimaan. No niin. Se on just hyvä kun melkein joka ikisellä Apermanella oma ajoitus. Jep. Tosin se mitä sä teet on varmaan se yleisin. Mm. No kun se on, kato, jokaisessa pelissä se on niinku sama niinku idea siinä, että mikään niistä ei vaihu. Koska kaikki varppaa ne jonnekin. Niin. On sama juttu tuossa munkin taktiikassa, mutta siinä on hiukan eri ajatus joka juttu. Mm. Tässä pelissä on niinku nopein se vaihto, niin. Ja apeikus on jotain. How long do we do save skipping for? Resting grounds, wait. Oh, I haven't watched the resting grounds tag. I'm stupid. There you go. I've been complaining about it for a while. Sotin goldilla ketti eri ajatusta. Siitä huolimatta. Otin nopein. Nyt jos vaikka mennä, joo mä en laita ylöspäin, niin päästä sinne puun sisään vähän paremmin. Onpas susi jotenkin edessä. Älä... No, tottakai. Ei, mutta kyllähän se on mulle paljon vasemmalla. Ehkä se on, kun me ei pidetty kameraa alhaalla. Ai niin, totta. Joo. Ai se oli vielä oikeas kohta. Mä olin ihan varma, että mentiin. Otetaanko me... Otetaan lisää. Damn, mä painoin vielä. Hirveä aika tässä. No meillä meni suden kanssa aika pitkään. Mm. Se pitää hakea sieltä oikealta vielä. Niin. Ja tällä kertaa meni siihen ekaan apinalloon heti. Jep. Toivottavasti tällä kertaa mä en pane X-ää kertaakaan mihinkään train room. Joo, no mä kävin muutenkin hyppää sinne White Monkeyssa kuolemaan. Niin. Tai sinne, että se reseloitu, niin kyllä kuule, meillä on säästö. Oh, varsinkin Airplane Squadronissa. Ai niin. Helposti 10 minuuttia kompaa. Osataan se HDS taas. Mm.
Oh, grip is point number four. I couldn't fight grip like pretty soon. I'd lose. Tärkeä. Ainakin mun mielestä se tuntuu, jos sä käydät nää portat alas, niin niinku hitaammin menee. Mm. Se, sen takia mä hyppään. Se näyttää aina, että se jää vajaaksi hyppy. Pelottaa. Melkein sun loading zone. Mitä? Eikä tarjoile enää sitten luita se ohi. Sä oot käynyt kameraa. Ei. Ha? Käy tuon läpi siitä. Niin, käy tuon läpi. Kokeillaanko meidän green room skippii kans vai? Voihan sitä kokeilla. Ei se... Oho, mitä mä teen? Laittelin green room skippii. Ei se oo vielä. Vai... Ei tehty pullista. Jostain kumman syystä. Sen green roomissa HD sinne ylös. Sit sä siellä ylhäällä painat oikealle tattia ja sit mä vaan pyörättelen sen pulille sen laitteen. Ja sit sä opet sinne, niin sen vaikea pitäisi olla. Ehkä vaikea on se asettelu. Että... Niin, sitä mä mietin, että meneekö siinä aikaa, koska ei se periaatteessa... No, no katsotaan, mietitään. Meillä on paljon niin paljon aikaa säästänyt, niin. Kokeilemaan vaan. No, mä tietin kiveä. Mä tiedän, että se tulee just siihen. Tähän se ippu... Meidän saada siihen jumi. Olta säästy huimman kaksekkaan. Yes. No varmaan joku viisi. Nyt voi hypätä. Hullu koldi tuossa. Minun kato nyt puolen sekunnin säästä. VRP. Hetkinen. Joku riekeltä on tehnyt meille jo kategoria. Sehän oli, niin joo, se oli siellä. Se teki Ape kolmosenkin silloin, kun me vedettiin se kakkonen. Niin. Ei tarvitse edes valittaa, että miksi ei ole. No me ei varmaan pystytä kyllä tehdä tota... Niin se, joo, ei niin se on tee. Kaikki mun ja mä en yhdenäkään tästä saa. No niin, se on ihan ymmärrettävää. Hän on muuten kuin tää. Kertäänkö sykliä? No ei jos se vetää tämän kautta. Ai kertti. Mä olin jo valmis tekemään tota... Hoop. Ei kun mikä... Net jump joskään. Hullusti rahaa. Ei siis tää on muuten hyvä. Saadaan niitä ihania panoksia. Ei jää kahdesta vajaaksi. Ei. Oho, lähti kun... Pippuri töölöstä. Ei kun miten se... Tuommoista huulukkaa. No ei kun... Ei asu Helsingissä. No, en asukaan. Niin. Me kyllä päästiin tää viime tosi hyvin. Mm.
nurkkaan, hypin sinne. Oho, väärä suunta. Mä tiedän, pitää varmaan uudestaan. Eiku? Perutaito takas. Okei, se on siellä. Every single check in game is probably available now. Yes. Meille taputettiin oikein vielä. Yeah. Oltiin niin hyvin. Oh, ei! Okei. Okay. Viimeksi saatiin 4, mutta... Silti ollaan niinku... Silti päästiin... 30... Miten mä saisin sen 30 sekuntia? Me meni aikaa, kun me mistä se yksi sykli siinä ja... Niin... Sitten se superrapina, niin... Me yritin sen päälle ajaa. Ajassa. Laitetaan päälle. Niin. No. Tehdäänkö se hullu pullitaktiikka, mikä se eilen näytti? Joo. Joo, kato vaan. I can't do blue with shit. Mitä? Meinasin laittaa blue paint tuohon 4. Mites me nyt tehdään tähän? Me menen tänne ihan... Joo. Sitten me menen ihan oikeeseen. Tästä välistä hypätään tähän päälle. No. Jep. Mä ettei, että se oli tarpeeksi kavoitettu. Hei. Iski jälleen. Aivan. No, kyllä nuo ilmaveit on kyllä hienon näköisiä, jos ne tulee. Kun on semmonen swing. I mean, once you enter the city, you have basically made some money. Oh, that's possible. Ehkä äänestä. No ku, mä yleensä menen vaan taaksepäin siinä. En mä pysyn paikalla, niin... No vittu! En mä tiedä mitään! No No niin. Joo. Tää on tämmönen oma tehty kooppi. Miks sä sitä myit, et sä heräs? No kun mä en tiedä. Et tiedä. En tiedä. Se ois ollu siinä iloisesti kanveisissa, mutta... Niin oli. Mun syy. No ei... Muutenkin se toi mekka-toiminta meillä ei oo niinku... Ei oo neurolinkitetty vielä.
Se lähdet pyörimään siinä, kun mä jäin paikalle. Niin! Kun siinä tarvitsee kun jäädä paikalle, niin se että voi hyökkää suoraan siihen avaimeen. Never mind. Hän ei vielä ole jäädä paikalle. Ei tämän jälkeen jatko ajalla. Se on tyhkiä kattoa rökkäri. Onkohan tuo vapaa kone. Mistä ihmiset kaikki ihmiset tuli? Yleisöä. Ois voinut vetää sen puolustakin tässä, kun mä näen. Joo, katsotaan. No. Oi. Tää on varmaan tokaa sykliä, kun tulee tässä vastaan. Jäikallaan. Yksi, kaksi, kolme, neljä. Tuli. Tämä on just tulee. Yksi. Sit se jää yhdestä kiinni. No, rippistä. Meneekö me tässä oikealta vai? Joo, oikealta, niin sitten kuuluu näitä. Kuitenko HDS? Ui! Ei, koska se ei säästä mitään. Mitäs tuolla näyttää sekoon? No sit paljon se säästä saataisiin ekalla. Joku... En mä tiedä. 5 sekkaa. 10. Täällä näkee enää. Kokoisiko nää mä yritin päästä sinne ekaan. Voinut vaan tämän kapustaa läpi. No niin totta kun meillä oli. Kyllä, olette aivan oikeas. Nyt kauppa. Nyt kauppa. Yhdeksän saadaan. Löytään.
No, on hyvä. Jotenkin missattiin. Ota se pois sieltä, en mä jätä. Siinä, mitähän paitti se oli kanssa. Kyllä enää vaihtoehto. Kyllä sen vedä, vaikka mäkin pakoon. Mulla on oma rauta mukaan. Ei, mulla ei mun. Siellä on I'd rather not. Emulaattorilla vaan vielä vaikka helposti. Ja emulaattori. Siis toivottavasti ei kuolla Blue. Totta kai. Ja myös siinä mukaan. Ai, niin kuin ei mulla. Mikä lopetetaan tämmöstä pyörtää mulla aikaa? Semmoinen paljonko menetettiin sen aikaan? Kyllä me aika paljon menetettiin sen. Tammeksi siinä. Siinä 10. On nyt. Eli jopa ei käy. Mutta kun on se normiaalinen tuplaspiidi, niin... Joo, se on ihan perusnäyttö. Kolmas pelaaja, joka vaan vetää meidän biisi. Niin kyllä se nopeuttaa taas aika paljon. Se ei ole sillä tavalla. Ollaan tosi ihan juuri. Tosi miehtiä tarvittuksia. Jos se ei oo maitoa. Joo, en mä viitti. Mutta kyllä se silleen on ihan hyvä nottaa. Hyvä ränkeä. Paitsi tää. Hyvä. Ainakin muuten hyvin. Into you is waiting. No. Kaikki kuolema on tosi outoa. Eipä, kun ne saa alkaa kuule ottaa tappomoodin päälle. Kato, elä... Jupe, sitä aivan saanut näyttää vähän idiotilta sen jälkeen, että se vetti yli Crash 4, että tuli ihan tunnin kuolematta kertaa aikaa sinne sen tunnissa. Se ei yhtä kenttää... Niin se voit, että se rapu ei ole vaikea, niin voit, että tuo ei ole vaikea. Miten kauan mun olisi mennyt kiertää, ettei näin? Menee vähän tippuu oikeammalta siitä tynnyrin. Vielä? Niin. No, se oli mukava olla yhteen kanssa sinne katsoa jäämään pelastaa no. Peliä kai lopu ikinä. Ei. Mä en pitänyt toiselle puolelle. Hautajaisista meille no. Suoraan jo tänne. Suoraan tänne. Vähän juu. Mä en ymmärrystä yhteistä. Ei, olisi pitänyt nice. Lauantaille. Ja kun nyt jo yö. Crazy. Sairaan nopea. No, se mä kannatan Portugalin nilannin. Ah! Mutta mikä on upea raana nopea? Ei paljon. No ei. Mitenkään nää? Luota vaistoihesi. Ai oi oi, minä en luota itse. Mä olin ihan varma, että se ei osu se siitä sivusta. Huh? Meillä on yksi. No katsotaan miten käy. Mä olin nukkut. Miten se on? Oliko tässä jossain joku keksi? Ei oo. Riittäisikö meillä rahat? Ei, mutta bossi tulee samaan tien. Bossi tulee heti. Kyllä me selvitään. Viimeksi kuoltiin sen, kun se unohdit kartoitaan. Sen toisessa vaiheessa. Niin se oli, että me joudutaan kahdesti osumaan. Toivon. Okei. Okay. Mä oon vähän liian pitkä. Mennään se. Ei. Valmis näyttämään. Joo. No niin, runnat mä kattelin. Okei, toi. Nice. Ei se oo koskaan kestä noin kauan. Se oli hieno. Vitti. Joo. Hieno teepo, se tulee vaan sieltä. Tiesit sen mahdollisesti, mutta tiedät, että se kestää noin kauan, jos se vaan jatkuu. Se meni yhtä hyvin, kun mulla menee normista, kun menee sinua. You have uno, onko tää yksi semmonen, että häviää rajat? Kyllä. Voittaa ja väliä niin.
Joskus ne kerkee hypätä, joskus ne ei kerkee hypätä. Ei hyppäskö se suoraan meidän haa? Siltä vähän näyttää. Toi on mun ilme. Saisin just. Toi on mun. Mä tein kesken budjurudin. Arsi, haki takaa. No, et hyppää takas. Hyppää vapaa-aikoilla ja don't get it. Tuossa itse asiassa tiedä, kun paljon aikaa, missä siinä jäi sitten pari kertaa viimeksi. Perse! Tää on mulle kuraattori. Tää on vaan joka peli. Nyt tulee kyllä hyvä splitti. Joo. Tämä meni oikeasti aika hyvin. Pukuhuoneessa meni vähän siihen hyppyyn, mutta... Joo, no ei, se ei oo paha. Kysekin saatiin aika nopeasti se, pääsi sinne poikien puolelle. Naurattaa, kun saadaan nopeampi aika kuin meikän normiin. Mä näen sen jo niin kuin sieluni silmin. Naurattaahan se. Se oli yllättävän pitkään jokkaisi olla meidän. Ei me tarvitse enempää rahaa. Ei me tarvitse. On käynyt. Tää on taas normaalisti. Joo. Joo.
eikä nyt niin paljon kuluta aikaa. Aha. Joo, on portaat. Mä ne kuulee, että mä päänoin täällä. Joo, mä vittu ränkkää vaikka mä Siinä on OBS-logo. OBS-kompo. Me menettiin kuule aikaa, kun ei splitannut tarpeeksi aikaisemmin. Joku kutsitaan käsi. No mistä kohtaa? Mä annan raapasta. Täällä mulla on toinen käsi vapaana, niin voi hyvin raapasta. You scratch my back, I scratch your back. Se oli liikaa. Oho, oho, oho. Siihen rajaan. Oho. Mimi. Mä en tehnyt mitään muuta kuin painoin eteenpäin. Ehkä se meni liian korkealle sitä seinää ja hyppäsi ite pois. Joo. Ohjaa tuo tippu. Okei. Mun pitää opettaa, miten muuten opettaa Digimon digitaalikarttaa. Ilmanen keksii, totta kai. Ilmaisia keksii. No ehkä tässä tapauksessa. Eilen. Ei pitänyt hypätä tokaa. Ihan vitu älyt. Siinä vaiheessa oli pitkä päivä edessä. Pasko. Pasko. Mä vielä korkeammalla. Joo, mennään vaan. Joo, nyt. On se joku. Mennään, vedetään sitten normitapa. Niin. Normitapa. Sen, kun mennään tästä huoneesta ulos. Niin. Eli mikä? Se mikä sulla oli ajatuksen alun perinkin. Et ei ole tästä mikä kattoapina, mikä on tässä yläpuolella. Kerätäänkö me sen naruapinan luona? En mä tiedä. Kyllä me kertomme tuossa saadaan lisää noita palkkalle. Yleensä mennään sen naru ensin. Ah. Kun siitä pystyy tippua tän päälle. Mutta mikä on mitä? Kannan mä aina. Vielä vain toisen joku hyvä. Viime kello. Oli joku hyvä. Millä kauan mennään tuossa? It is what it is. But we never say what it is. What it is. Niin, mitä se on? Otanko me tuosta toi? Ei oo. Mitä siinä oli? Siinä on laatikko, missä on tota jujutsu lisää. Niin. Mä pelkään katsoin sitä, että... Mä olen nähnyt karkoa. Joo, kun ei kamera ole. Hirveä aika tässä. Tänään on ollut kaljaa, se myyli jaksakin 13. Tämä on funny face. Tämä meni todella nopeasti. Joo. Mitenkäs tämä aloitettiin? Sä vaan seurat mua tästä, niin mä ninjailen sen.
No se on ok, itse asiassa on hyvä vaan. Saadaanko ninja uudestaan? 7 ovelle. Okay. Like worst case we can call. Okay. Se ei mene ollenkaan sinne. Ei se aina. Okei. Okay. Mä en ole ikinä nähnyt. Okei, okay. Mä en ole ikinä nähnyt tota, että se tekee tolleen. Silti niinku oltiin tasossa. Silti se oli, okei. Eikö niin se hyppäsi viimeksi tosi nopeasti. Niin. Meidän piti mennä sinne ampuun, niin sitten siinä meni aikaa. Et vaikka me missattiinkin nyt pari osumaa, niin silti se oli tosi niinku hyvä. Koska siinä menee aika, että hyppää ja tekee iskuja ja näin poispäin. Sen takia mä sanoin, että olipas harvinaista. Mä en yhtään muista, miten tää meni viimeksi. Meillä meni eka sapina siellä sikana aikaa, kun sä ei saatu sitä tota high jumpia. Kuulostaa vähän haastavaa. Kokeillaanko vai mennäänkö yläkerran kautta saman tien? Mennään tästä vaan. Säästään suoraan aikaan. Luotto. Luotto olemassa. Autojen ilma. Ai jää. Se saattaa olla liian vaikea. Mä otan muuten miekka, kun mä pelaan sen, mikä on siinä sen alaikin. Just toi. Hieno. Tää on animaatio. Ui! Pelottavaa. Et se mukaan uppat? Ei, tosiaankaan, kun ei ole paljon tarvetta, kun ne menee alas. Voidaan mennä sillä, se on itse asiassa hyvä, eikä muutenkin syödä. Oho, sieltää kaa. Kaikki on ok, kun sen kamera ei käynyt. Taas se otti vaan sen tokan. Tai sen, se mihin me ei tähdätty. Tiedätä itsemä sisälle. No. Odotan tässä. Promi. No, ei se näin. No voi! No nyt ainakin joo. No nyt, no mä olin tyhjä. Mä yritin panna X, että se niinku menee pois siitä, en tiedä miksi. Kun eka apina napataan normista ja sitten vaihdetaan. Niin. Mä en tiedä mitä, mikä mulla meni aivan. No ei mitään. Mikä meni pieleen? Kauneus virheitä. Mä en oo haitannut sen. Ei tarvi mennä. No mentiin nyt. Tää on tuolla alemmalla tasolla. Ei mä. Missä se viimeinen on? Ypäilös. Mutta eikö se viimeinen ole lentävä? Se on niinku... Siinä. Pekkonen. Mitäs täällä tapahtuu? Täällä on apinan nappaamisia. Oi. Elikkä me ollaan Sionin kanssa pelattu nyt kaikki ykkönen, kakkonen, kolmonen tämmöisenä
kaksi player yksi kontrolleri tyylillä. Wow. Joo. Tää kyllä taas silleen joku parhaita ideoita, mitä speedrunnissa saa aikaiseksi. No tää on sekä sinänsä, joo, mutta myös sekin, että jos on vaan tarpeeksi tylsää, ja, niin miksei. Plus sitten mä aina sanon, että meitä suomalaisia apinarunnaajia on niinku ehkä tämän verran. Ja tässä edustaa niinku suuri osa. Niin se on ihan hauskaa. Kun kaikki menee hyvin tai ei, niin se on kumminkin hauskaa. Niin, kyllä. Mikä yksi? Mutta tää on ihan niinku hauska. Älä paina L2. No, älä ikinä paina L2. Just sen takia, että kun niin mä tiedän, että tämä molemmat niinku reitti, mutta molemmat saattaa olla vähän semmoinen pienet niinku eri tavat hoitaa niitä, niin sitten siihen tulee semmoista katkonaista keskustelua ja vääntöä. Ja, muuta niin, jos tiedät kaksipäisen ogren, niin se on vähän sama. Mennään oikealle, ei kun vasemmalle. Niin, just sitä. No, mennä sille sitten. Okei. Mitä? Helppo. Okay. Miten me saadaan nää? Saaks sen tälleen? Kokeile. Tarkka osuma vaan, kato sinne, niin kyllä se sinne. Tässä ei tarvitse noin edes. Ei. Ei vaan tuon päälle. Ei. Nyt vaikka tietäisinkin, että mennään eteenpäin, niin se on se ensimmäinen. Bubu. Ei sinne päin. Eikö? Ei. Kato. Se oli harhaa. Viimeksi tää meni tosi hyvin. Niin meni. Kyllä tää kato sonneille helppoa. Mä luotan. Joo. Mä oon tässä niin pahasti, että pakko hukkailla enää ollut. Ai niin, en tiennyt käy. Ui, älä tee noin. Niin se pohja. Apua. Niin hyvä. Tämähän meni yllättävän. Se meni hyvin. Mistä tulee pomf? Pomf, se on joku... Niin se 2012 vuoden meemi. Okay. Vaihan muuten sun aseen kutin, kun on toi homingi siellä, niin ei vähän käytetä niitä. Tää jossain vaiheessa heittää sen. Joo, no mehän käytetään tässä näin, nyt mennään kato ilman veivillä tonne yhdessä. Aatotta. Niin tällä kertaa me ei paina tappoa, me ollaan ammattilaisia. Suomen parhaat, paitsi että puu. Paitsi että pull, mutta ei lasketa pullia. Washed up. Ei mitään. Onneksi ollut tässä pullia. Jaha. Yksi hyvä ase ja aikuisuus. Voi olla vammainen jotain niin kuin. Okei. Joo, pidin vähän pidempään nyt tota... Ai just yritin crown poundaa. Vähän pidempään tota... crown poundia, että sitten saat laittua siihen haaviin. Mulle se on mulla se ongelma, että mä liian innokkaasti yritän sitä ottaa
pois. Botskilaiset. Mennään eka botskilla, joo. Like, I think this locks all of deepness as well. And I kind of want deepness. Hyvä herra. No, like, most of it. Oh, säästetään HP:ta, let's go. Päästäänkö vielä pumpu? Ei. Päästi. Ei päästi! Mä olin ihan varma, että ei päästi. Otetaan vähän aikaa, että saadaan. Otetaan keksi! Taas tikku sit. Mä olin ihan varma, että mä menin sen niinku läpi. Jumalauta. No tästä saadaan. Jaa, kuollaan täällä. Joo. Se vaan imeytyy sinne. Nyt ei mistä tule nyt. Aika sää. Ja mä en koske L2:een, niin... Hyvä. No just. That might be risky. Myydään joulupukkia. Käydään oikeesti lisäri vielä. Onko tää? Se viimeinen. On ihan päivä aikaa. No. Tietenkin aikaisemmin. Hetkinen minuutti. Kaks. Miks? Oltiin nopeampi. Aiku niin me HDS:ssä. Niin plus sitten toi, joo. Plus sitten se oli se botski vielä ja... Attention, attention, you got new morph. Eiku mitä se sanoo? Transformation. Mitään muistikuva. Jotain hän sanoo. Kerran pelasin sen palversen läpi ja sitten mun pelon pelkkä japani. Ei perä. Ja toi varo nappaus, jos saat lyötyä sen. Aha, mitä se on noin lähellä? Oh, okay. Tämä oli ihan sika ylhäällä. Iso hitboxi. Näköjään. Ei muuta paskata. Mä oon ikinä saanut tolleen Ledgeröön. Voi vaan laukusta kokonaan. Siitä vaan. Se on askel epäämistä. Kato, hullu aika säästö, kun päästi vielä maton päälle. Kriisiä. Nice. Tää meni vähän pieleen, miksi mä laitettiin raketti ryhmän runnalla.
Meidän miau ei oo paikalla. Kunnes onkin ja kohta on silleen, I'm here bitches. Kyllä mä täällä oon. Yep. Always has been. Oliko mä damakee tossa? Joo. Joka piikissä. Joo. Tää on omatavaa. Ei mut tekeeks puolikkaat vahinkoja pinkki? Mun mielestä pitäis kokonaan riittää. Mä en tiedä, mä oon ottanut puolelle keksin. Okei. Okay. Herra jumala. Okei, okay. I will dive with that. Joku tällä on Samuelia Night Side Real. Tällä on Jansi. No. No. Kiva on vieressä. Kompetitioon. Ei, ne jäi! Keretäänkö me vielä? Keretään. Eikö mä tuu vaan sua sponssaa tänne. Niissä tuolla on AP. Ja. Joo. Tää liikkuu kohta. Oho! Tämä on parempi viime. Mitä lisää rakkaan? Ah, ei pysty. Ei se voi lyödä sen jälkeen. Mä ollaan ilmas. Mennäänkö normina vai? Mennään normina. Okei. Niin. Saatiin sen verran hyvät countboundit siihen. Se oli muuten pirunmoinen aikaisemmista. Tää minuutti siitäkin. Miksei Ape 3 pelaajia tähän aikaan yöstä kattomassa? Ape 3 dude. Tikoa joo. Älä mene sinne oikealle. Miksi sä oot menossa aina sinne? Mä oon. Et sä haluu mennä. Et haluu. Sieltä on mun äiti. Mä määrään. Ai joo. No perhana. Mä valitsen radiokanava. Close the drawing. Oh my god. Tyhmä, kun se ei saman tien anna niinku sitä ground poundia, kun se menee eteenpäin, että se täytyy päästä se eteenpäin fysiikka pois siitä. Niin. Millä tää vielä tää on? Hodessalla. Siitäkin tuli. Niin taas, niin taas. Ois ollut kamalaa, kun mä olisin joutunut spamnaamaan sen uudestaan. Mihin se meni? Tuli vei kovemmankin. Se oli lähellä sitä häkkiä. Aha. Jos mä olisin koittanut hakata sen, napata sen, niin mä olisin vaan lyönnyt sitä ihmeä häkkiä ja se olisi ei napannut mitään. Turpa kiinni. Mun syy, että tilataan osuuttaan tämä. Jaa. Just niin. Eikö mun akkot jota ihan pidä? Tää on vielä päin. Elä nyt, elä nyt!
Elä nyt! Hei! Hakkaa vielä! Jumala. Perus Ape Escape 3. Perus. Älkää nyt panssi. Yeah, I'm spending too much time on this tackle. No, mitä näin? Etypassin! Yle vuota. Ei vuota. Ei vuota. Näin. Pitäis toimia. Yeah, it's after the fight. Okay. Eiköhän se ole jonkun sähköposti. Ja sitten joku satimeen. No niin, nyt on aika säästä. Miten me säästiin vaan noin vähän, kun saatiin kuitenkin HDS ja kaikkea? No. No varmaan. Missä näitä pystyy? Se on aika säästöä kuitenkin. Säästö kuin säästö. Säästöpörssi. Eiku, mikä? Ahaa, nyt säästät rahaa. Niin. Vaikea kohta, kun painaa vaan koko ajan eteenpäin. Menekin. Tähän pitää vielä vaan korjata. Pakolliset tanssit. Yksin tai kahdesta ne pitää tanssia. Juu, aina. Kyllä me tänään tanssittiin Alan Wakein tahtiin. Kyllä se. Miten sä oot sen noin nopeesti tonne purnukkaan aina, kun musta tuntuu, että se ei tahan aina mennä. Mä vaan isken sen sinne. No niin mäkin luulen, mä painan sinne suuntaan, sit se pyörii sitä ympyrää. Sit mä yritän korjata, niin pyöritän sitä niinku ympyrä suuntaan, siis yhtäkkiä se vaan päättää, että aah nyt me tehdään se tanssiliike ja... Nyt tanssitään. Yeah. Ei me tarvita, sinne vaan kuule hakee kuule. Luota mun, trust me bro, siitä vaan katoa. Okay. No niin, vähän sana. Selvä. No noin helppoa. Selvä. Mä en tästä ollut kuin vaan hyppää. Tehdäänkö me HDS seuraavaksi? No tehdään vaan, kun siis nythän se on ilmainen. No joo. Tosin kun me ei varmaan saada, vai saataisiko me niinku eteenpäin menemään. Kyllä mä luulen. Voi sitä kokeilla. Jos ei mene, niin sitten pitää vaan tehdä. Tehdään vaan tarpeeksi tuon ilmaa, niin sit siinä voi sitten tipahtaa sinne. Niin.
Leppo. Skipattiin vielä kutsu. Katsiin skippikin. Ehä? Ah, mä luulen, että kuole. Joo, ei haittaa. Se oli kato se edellinen huone, missä se merkkasi enemmän se eteenpäin liike. Niin. Nyt vaan kun vaan päästään, niin ei sillä ole mitään väliä. I could have Dashmaster and got that as well. That will, yeah, well, I'll do that. Frank Kami raid. Heille kyllä väärän tuon. Hei Kami. Ai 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 ai. Concentrate, look at the road. No! Don't text and drive. Mutta kato, nyt tää ei pyöri ollenkaan tää niin härveli. Sitä mä koko eilisen illan, kun mä runnasin yksin, niin ihmettelin, että miksi se nyt pyöri. No, I was crash bash. Please. Did you finish it? Painful isn't a strong enough word. yeah, I'm sorry, mate. My condolences. 80% is fine, but 200% nah. Nothing better to do. Joo, me oli vähän ongelmia eilen tuossa. Joo. Yhtäkkiä saatiin niinku melkein 10 minuuttia. Me yritettiin vetää kasuaalistradit tuohon loppuun, mitä me ei tiedetty. Me yritettiin etsiä, mitä tässä pitää tehdä normaalisti. No mä vähän kuulin samalla, kun mä itse resettasin tuossa. Niin sä pääsit sen nuuskiin. Mä olisin nuuskan, kun sä kerrit, että finissaan ruin, kun mä vien resettasin ekaa splittiin. Kaksi tuntia puttia. No, älä mene sinne päin. No niin. Ja sitten otamme me kyllä taaksepäin. Joo. Miksi tää nyt tapahtuu? Miksi tää käyttäis? Teltta! Teltta! Hei, me saadaan uudestaan. No, jätetään se vähäksi aikaa, niin me voidaan kokeilla niin. Tai no ei jakso kokeilla. Mä tiedän. Älä nyt. Tappa meitä. Hodessele yli vaan. Joo. Tää voidaan mitään äkkiä. Mitä mä tässä? Älä nyt rämpää. Mä oon jo apunut, kun sä opetat mulle. Hi Quips, thank you.
Also, thank you, thank you, Devil and King Sizzles. Nää on vaan formilla lävitse. Joo. Naurataan meidän fanittavat nauraa, kun niinkään ei osu, kun asettaa tää helvettiä. Tää on sellaisella. No me otettiin se eilenkin. Me otettiin. En mä kiinnittänyt mitään huomioon. I mean, I was joking that it might be better than my actual PB on a single player. It's really not that bad. But now I do how to do hip drop stash. Storage. They are the same thing. They both take thing away to for later use. Stash and storage, right? What's the difference between stash and storage? Storage. No. I'm gonna stash my hips. Mutta yrittääkö? Ihan liian myöhään. Taiteelle siihen. No! Käydä kakee taas keksi. Joo. Tää on täydet hipparit. Ready. Kato, nyt mä menin lattioita pitkin, niin. Hyvä. Isot. Seista pöydällä. Siinäkin tuli melkein kolme. No. Alright, nice. Se on hyvä. I start the box myself. The blue snap giga vaikea valita semmoinen parempi menu. Fastball. En mä tiedä, kuinka hyvä voi olla jotkut parempi, mutta se on vähän liian kaukana. Se kuollut vielä, herra jumala. Aha. No. Mikään ei pystytä käsin liikkeen. Mä nyt tiedän, mutta silti. No. Et sä voi olla oikein top 5 pelaa ja muuta. Ei mennyt alkupaan. Onko se mahdollista vai? Joo, se lennät kentästä pois ja kuolet. Nice! Sitä mä oon aina halunnut. Kippas oli aika. Pahus, mä pitäisi mennä pois päin siitä. Okei, en hau kokeilla enää. Ai niin, se aina menee tuonne samaan paikkaan. Okei. Niin. Okei. Mä muistin, että jos meni ihan hyvin vielä. Olisi vähän hakemista. Joo.
Me saatiin kyllä mun mielestä paremmin niitä heti niissä alussa. Tuota. Joo, saatiin. Niin, niin sen takia me ihmettelen, että me ollaan nyt eellä. No, hyvä vaan. Joo, on. Jotta on jokaisin muuten erikseen. Hit drop. Mä oon klippannut. No. Kokeile spawnaa tuossa uudestaan se. Tuolla vasemmalla puolella se vaan vittuttelee tulee läpi. Okei. Mä oon oikein puolella se vaan tulee pystyy. Selvä. Mä tiedän. Sitten se viiva on. Toi viiva. Mitä se on kielto se ylös? Mikä tämä on ai se kapsaisiin, se kai saa toi Fimbri noin tunne. Wow, we saved time. Oliko se, että piti painaa? Painat pohjaan römmistä. Otaks me? Lisäri. That was horrible. Easy. Easy for an ox. Mulla on muita lippuspelejä, mitä mä voin pelata. Taas päästiin ilman tämän. Another check on the way to being done. Oh, the man, pick for it. Right. What's the big money?
vitun piikimaa, niin hyvin piikimaa. Kyllä se mun mielestä on big money. Tää vaihtaa flyerin. Ah, toinen taistelee. Toinen vaan silleen. Ah, ja. Nice, nice taas. Tuli se tekin kymmeisessä sekuntia. Ollaan 20 minuuttia. Tää on niin hirveä biisi. I hope you guys have a great Friday. What day today is? Friday, I guess. Friday for them. Yeah. Kokeillaanko hitboxista oikein seuraavaan huoneeseen? Joo, no siis säästää... Me VL. Niin, HDSL pois. Osukaalla vai? Sukella! Eh? Okei, ei sukella pois. Mitä? Mä ajattelin, että tossa pystyy niinku uida vastaan tarpeeksi nopeasti sitten HDSL mennä pois. Nyt osuu käsi kaiutunne. Me saadaan se tehtyä se. Siis me lennetään sinne ylös, sitten odotetaan sinne vähän aikaa. Joo. Siinä voi vielä miettiä vielä. Okei, mutta aina se just se, että me saadaan oikein kulma vaan siihen. Niin. Kyllä sen pitäisi. Mä tiedän sen kohan. Ja kulmahan siinä ei ole. Niin, mutta kun sä et ole edes... No, katsotaan. We're trying to get the green room skip. Tänne oikealla alas. Kokeillaan tuolla. Okei. Okay. Käännä kameraa vähän, että me katsotaan suoraan tuonne päin. Ja sitten HDS. Okei. Klipatti ulos. Vähän toisemme. Vähän vasemmalle. Vähän oikein. Kokeillaan siitä. Ei, kato! Okei, odessa. Okei. Sitten selektiä. Me radarin päälle, niin saadaan toi pois tuolta. Sitten me flyerin päälle.
Ja sitten nyt sä panet vaan oikealle, mä pyöritän tätä. Ja sun pitää selektiä painaa. Ja sitten ohjaat sinne. Enemmä oikealle. Nättiä. Let's go. Thanks it no. Hi Everett. Thanks Grace. I know why I always say it. Because it's her name. It's in her name. It's the first part of her name. Ehkä me ollaan liikaa oikealla, mä voin pelottaa. Liikutaan vähän vastaan. Se on just se Peppyn oma, sehän on Peppyn paiseen, mikä tässä on, niin vitu onnistunut syste. Mä en muista, kun jäi tekemään sitä byaksoa. Lähtis se kolme jotain putkeen. Ei. I just realized I'm sorry. What's the enter the port? It's enter the port. Is it on the comment? Ei, mä vaan haluaisin katsoa, että... Mitä on, mikä mitä tää on? Nyt tää huone... Tässä on! Miten me... Ui! Niin, Eternantrein. Mä oon kuitenkin breakkarabiisteenä, niin takaisin. Joo, tällä on B. Mä ajattelin, että se on aika vaikea. 300 BPM. Mennään niin pitkään, kun päästään normaalisti. Joo. Kannatetaan. Ja sitten kun saadaan mittari täyteen, niin... Taika nyt tulille. Koska tää on niin hieno tarkka huone, niin... Kun mä en pysty kontrolloimaan sitä... Se on hankalaa se. Toi pelottaa ihan pirusti. Ei pelota. Pelottaapas. Saanko me tällä vaan? Saanko me saada... Nimenomaan. Ei, mutta nyt pitää saada checkpointi taas. Toivottavasti. Ei, miksi se eilen tuli? Mä oon valmis, mä ravin nenää. Ravin nenää. Sulla on toinen käsi käytettävissä. Niin, mutta se vei kaiken mun keskittymisen. En mä edes nähny niitä. Okei. Pitäisikö tästä mennä taikattuun, niin se ei tapa meitä. Okei. Mä menen tohon, sit mä menen tonne ja sieltä tonne. Noin. Hi Finchi. Kaikki pelaa sitten niin Ismo pitää. Nice. Joo, se on aika aloittajia. Ei mitään. Aha, pitkät jalat. Tomok. Kyllä viimeksi siivoasti. Cheating with HDS, come on, bro. Paskabossi, suoraan sanottu. Kuollaan! Missä meidän robotti on? Tule takaisin oikein. Spawna sinne. Niin on. Se on mitä mikä toi. Se on mun kumpukamassa tuutukassa. Herranjumala, kuolee. Mä tuli niin vaan niin sanoin niin vanhentaan, että mä tein niin kiinteä kumpukamassa.
Huh. Oh god awful. Shit boss. On se video mun juttas. On nystikko asea bedroom cover. No ei kun se on ihan... Sitten mentiin vaan 9 sekuntia. Mistä on Niin hyvä puhuta. Katsotaan huomenna katsoa, että näin pelaa ainakin vaan. HDS:llä. Älä nyt pelaa. Why monkey, why? Ah. Interesting checkpoint there. No ei siellä ole mitään väliä, me ollaan pitu hyviä. Nyt on tähän kotaan. No se on se, että peisit pitää olla hyvä pitu hitti. Ei mitään tuommoista. Käännä kameraa niin se ottaa ylöspäin. Toisinpäin. Okay. Siinä näkee just, että se skippaa. Elämä on tarpeeksi. Meni läpi helposti. Tähän on helppo peli HDS-tonnistoon. Joo, joo. Näin vaan kuullut, että ne saattaa helpottaa asioita. joku minut ohjelmoida. Hei, säkin kun on sen tää hyviä biisee. Röbelin paikoita. Röbelin palikoita. Hyvä, kun sä oot keskittyvän ampumisen, oot keskittyvän noihin raketteihin. Ei tarvi kahteen asiaan niinku. Yleensä just tossa kesken kun ampuu, siihen niin ottaa osumaan ja sit ottaa päähän.
Kuka vittu tää pelaa? Me voidaan aloittaa tällä. I'm right back. After an hour of not using it. Minä se on hyvä, bensa ei muuta enää. Niin sulla se on bännätty ja se on jotenkin tikka. Miten ne mukaan näkee? Ja miten myy niin? Mulla meni saman tien vaan ampuu. Sulla ei tehdä mitään. Taiko PP tähän vitusti, kun tällä on taiko. Se on hyvä. Se tekee vaan oma. Oho! Ajaa. Jaa. Nice. Let's go! Yes. Ei vittu, se on oikeesti varmaan parempi kuin mun BB. Ei se ollut noin huono voi olla. Mun mielestä on yksi tämmönen kaksi. Kine try harder. Ei, ei kaksi. Ryan to päätä. Näin peli on ottanut. Onks se kautta user kautta? Eikö se ole pelkkä kautta pahella? Karate. Onks se osu stannin default-tikkinen? Ei, ei, ei. Yksi, kaksi, kolme. Okei. No 4 minuuttia vaan jäljessä. Thanks, Finchy. Thank you, Finchy. Ja siis sekin, että en ajatellut, että ODS on noin yksinkertainen tehdä kahdella ihmisellä. Niin, ei se tuloksi ollut mitään. Joo. Mutta kyllä mä sanon, että äijä kärryy, ei mun tarvitse panna kuin yhtä näppäintä, niin se helpottaa huomattavasti asioita. Tää kyllä hauska 2x1 oli. Oh. Kuluttaa vaan aika paljon, mutta... Vähän pitkä. Vai pistääkö pidemmälle? No sinä päät, sinun antaa tulla kredit sit siihen. On tää sen verran hyvä roni. Mr. Rafa! Mr. Rafa! Karatsoppi vaan räjähti. Ei PSG Ritarmin. Screenshot vielä. Oi! Varmaan seikkailla speedrunen. En mä koskaan oo speedrun, mutta on VR, jota lukee pelaamme tällä hetkellä jälkeen. Ja sitten? Mä speedrunan tietysti aateen, mä oon speedrunan. Minkä rypää? Tipo saa 2000. Kuulla se ei ole. Kuka on pelannut sitä? Onko se vieläkään edes kokeillut sitä? Ei. Sä oot pelannut sitä enemmän kuin minä mun omalla kopiolla. Mikä peli tuo? Onko sä proapeli? Mä kalas kotiin. Kiitoksia nyt kuitenkin tästä, oli ihan hauska. Kyllä. Hauska runi. Ei ollut niin mahdoton kuin ajattelin silloin. No niin, mä olen ihan samaa mieltä, että mäkin ajattelin, että ei vitsi, HD on varmaan niin huono. Ihan mahdoton. Ei ikinä ole. Ja sitä, että yllättävän nopeasti niin pystyttiin kuitenkin toistemme ajatusmaailmoihin, tai silleen, niin kuin, että miten molemmat ajattelee, niin pystyi vahvuttamaan. Se on vaan D-teemmat. Voin niin platformaskoja tuohon. Joo, yllättävästi se on vaikeeta sun liikkuja mun ajattaa ajoittaa hypyytyksiä. Sen takia siinä on just pieni, että lähtee pikkusen pidempään. No ei, ei. Tuossa on se flashlight. Tää vaan luottaa.
No se saa nyt olla täällä. Mutta kaikissa mitä siinä on hirveästi parannetta muuta kuin joku vitu Tomahawkin battle. Niin on, siinä meni aika. Se sucks ass. Ihan kauhean. Se on niin kauhean, sit kun kahdella ihmisellä, niin toinen haluaa lähteä toinen oikealle, toinen vasemmalta taaksepäin. Niin. Ja sitten molemmat ajattelee, että käännetään sitä päin, niin sä painat alaspäin, paina ylöspäin. Niin. Ei ihan, kaikki menee päin peristä ja mikä ei onnistu. Mikä oli IGT? 24 IGT meni pois. Melkein saa 1 IGT. There was something important behind the lot. Kuvauksia järsii.